Niin kuin voi rähmä, meillä on taas uusi mysteeri. Niin voi ei, kavala avaruusluuranko. Ei hätä, ansa on asetettu ja... Hei, kukas täällä? Henry Bascom. No, herra Bascom, kuka oletkaan? Sä pääset Iron Heightsin vankilaan. Hei, Poppo, Flash voisi vähän... Hei, Barry kertoi, että lähdette maailman ruokakiertueelle. Joo, ruokakiertue. Mennään sitten sen luo. Tahdotteko pizzaa? Kyllä! Nyt mykyjä. Jumi. Olen tässä miettinyt sua ja Flashia. Joo. Ja oletko? On varmaan tosi huikeeta, kun Flash on sun bestis. Huikeeta? Ai, joo. On se aika kivaa. Nyt valppaana. Tää on yksi jännittävimmistä mysteereistä. Kuulkaa, pakko sanoa, kun autan teitä selvittämään mysteereitä, jotta mun kamu Barry Allen voisi olla parhaiden pikaruuasyöjä kamujensa kanssa. Eli siis teidän Shaggy ja Scooby. Joo, niitähän me ollaan. BBKS. Justiinsa. Tää on ollut tosi kivaa. Tai teilläkin on ollut kivaa. Tiedät sen. Joo, kivaa. Elämän parasta aikaa. Kiva, koska olette parhaita. Kumpa voitaisiin tehdä tätä vielä tosi pitkään. Hienoa. Hienoa.